Mitä toi murina tuossa päälle on? Se on namma. Se komentaa, että lisää. Anna jo. Oi, nyt meni nenää. Nyt mun mummo pisti nenuun vähän sen. No hyvä, hyvä, hyvä. Sä tukeudut, kun sä tollain muriset siinä syödessä. Eikä sä kerki nielemään väliin. Se komentaa, kun se tulee. Anna jo sitä. Ei tää on mitään. Anna nyt. No kun se tukehtuu. Ei, se ei ymmärrä nyt mitä se tekee. Se syö väkisin. Se on niin täys, mutta se vaan vetää.